No niin, nyt me otetaan skate. Joo. Nyt, joo. Tämä mies vs. tämä mies. Mun naama saa. Eli Juuso. Joo, Juuso sä olit. No niin, me pelataan SK8 asti. Flätti, skate, perussäännöt. Nyt vaan se ihme mikä sit... Perussäännöt ei sääntöjä. Niin, ei sääntöjä. No niin, no rules. No rules. No niin. Mitä? Ei. True skate. Miksei? True skate. Ai kuvataanko me vai ei? Kuvataanko me vai ei? Ihan sama. No niin, ottakaa se kivipaperi. Ei se kahdesta. Juuso aloittaa. Ihan sama. 3 kirjaimella SK8. SK8. No niin. Kickflippi eka. Kickflip. Hui. Voi vitsi. Nyt on hänen vuoro. Joo, mä lähden. Kumpikin feila. Tai säkin oot Sami. Multakin lähtee kickflip. Tankkisplit vai? Eikö nyt mene? Anna flippiä. Mä vedän nullia katteri. Nolliekopter. Tää on hyvä tän. Niin onkin. Joo! No niin. Nolliekopteri. Oliko se nollia vai nollia feikki? Nollia. Seuraavaksi menee nollia vitsi. Saanko mä uudemman noin ikinä random? Saan. Joo. Okei. Sidu. No ei ikinä koittanut sitä. En. Helki. S. S ja ei mitään. S and nothing. Okay, let's start. Oh! Oi, menikö se hyvin? Ei, kun se meni Joo. väärään. Joo. Ne. Joo. Kickflip. Kickflippi. Englanniksi. Ridu. Joo. Juuso jatkaa. Varial flip. Varjala. Joo. Varial flip. Joo. No, fail. Onko se S ja nothing? Joo. Mä teen nullia. Etniusmies johtaa niin kuin mä. Mä oon etnis kans. Kaikki säkin jo. En johda. Backflip. Backflip. Niin mikä toi oli? Ei se sisä. Backflip. Mä sensuroin sun naaman sormella. Joo. Ai hiilikö oli? Heel flip. Mä en osaa tätä eikä. SK ja and nothing. Mä tuli ihan viimeinen. Olis tää SK8? Joo, SK8 asti, tää muuten on niin pitkä. Joo! Miksi toi nollia pikki? Joo. Nollie pikkin. Hey, no, he lost. Bad boys, what you want, what you gonna do when Sugar John don't come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do
it on your father, you chuck it on your brother, and you chuck it on your sister. You chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier man now give you no break. Not even your eyes now give you no breaks. Hey, hey, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do?